Hyvät ystävät, vuoden alussa istuin työpöytäni ääressä ja luin sanaa, ja kuinka ollakaan, niin mun sydämellä laskeutui yksi sana, rauha. Jäin sitä miettimään ja ajattelin, että se on varmasti sellainen aihe sitten, mistä pitää puhua. Eli armoa ja rauhaa, niin kuin piirieläinlääkäri Armo Sarkkilalla ja hänen vaimollaan Rauhalla oli aina tapana toivottaa. Heidän elämäänsä niin sävytti kyllä armo ja rauha. Toisinkin voi tietysti olla. Tehän muistatte, kun Toivo ja Rauha eros, niin Toivosta tuli rauhaton ja Rauhasta toivoton. Mutta apostoli Paavalin tunnusmerkki oli aina se, kun hän sanoi, että armo teille ja rauha Jumalalta, meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Ja tämän haluan nyt sullekin sitten sanoa rauhan tervehdyksenä. Nimittäin tämä maailma on hyvin rauhaton ja moni maksaisi varmasti paljon, jos saisi kokea elämässään rauhaa. Mutta sitä ei voi kuitenkaan ostaa rahalla, ei kullan avulla, eikä millään, eikä tarvitsekaan, koska sen voi saada ilmaiseksi. Tämä kuitenkin hiukan ontuu tämä sanonta, koska Jumalalle on maksanut kaiken se, että meillä voisi olla elämässämme rauha. Mä tulin itse uskoon yli 40 vuotta sitten. Aikanaan olin Teollistamirahaston lakimiehenä ja olin hyvin rauhaton ja stressaantunut, ja mä kohtasin siellä työhuoneessa Jeesuksen. Ja se oli niin rauhoittava kokemus, että koin siinä suuren rauhan, ilon ja sitten semmoisen vapauden ja rakkauden. Mä tajusin, että on saanut kaikki syntini anteeksi. Ja siitä seurasi semmoinen valtavan suuri helpotus mun elämässäni. Sitten tärkeä semmoinen virstanpilves mun elämässä oli aika pian tämän uskoontulon jälkeen se, että mä tajusin, että kuinka Jumala rakentaa ihmistä. Hän nimittäin haluaa rakentaa meitä levon ja rauhan kautta. Stressaantunut ihminen on sellainen, että se ei oikein pysty pysähtymään, vaan se suorittaa ja suorittaa. Mutta Jumalan tapa kohdata ihminen on rauha. Ja sä voit lukea tästä paljon esimerkkejä Raamatusta. Sieltä, missä Jeesus kohtasi eri ihmisiä, niin hän sanoi aina, että rauha teille. Kun opetuslapset oli myrskyssä, niin hän sanoi, että älkää peljätkö, että minä se olen. Ja se on aika vahva sana, koska tämä sana minä olen tarkoitti nimenomaan Jumalaa. Se oli Jumalan nimi, ja Jeesuksesta sanotaan Jesajassa, Jesaja 9 ja siellä jae 5, että Jeesus on rauhan ruhtinas. Jeesuksessa on rauha, hän itse on rauha. Ja hän sanoo meille, että rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille, ja minä annan teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Nyt Raamatussa on paljon lepoa käsitteleviä sanontoja, ja itse kun tuun tuolta Helsingin Raamattukoulusta, niin siellä toiminnanjohtaja Seppo Kangas aikanaan opetti, istuin Gamalielin jalkojen juuressa pitkän aikaa, ja hän kertoi näistä Raamatun lepokäsitteistä sekä Vanhan testamentin että Uuden testamentin kannalta. Ja hän sanoi, että Vanhassa testamentissa on esimerkiksi kolme semmoista lepokäsitettä: lopettaa touhuaminen, sapatti ja lohdutus. Ja katsotaan nyt vähän, mitä hän sitten tarkoitti. Mä kirjoitin ne tietysti kuulijaisena oppilaana Raamatun takakanteen, ja mä luntaan niitä nyt sitten. Eli tämä ensimmäinen rauha tarkoittava ja lepoa tarkoittava sanonta tulee siitä, että ihminen vaikenee. Se on ihan hiljaa.
Eli se lakkaa kaikesta puhumisestakin. Ja sulla on lupa olla ihan hiljaa. Yksi hyvä esimerkki on tuolla ensimmäisen kuningasten kirjassa luvussa 19, jossa puhutaan profeetta Eliasta. Eliahan oli semmoinen tulinen profeetta ja se kävi ankaran taistelun niitä Baalin profeettoja vastaan. Ja voitti sen taistelun. Jumala voitti sen taistelun. Mutta sitten kuningatar Iisabel alkoi vainota sitä Eliaa ja Elia lähti pakoon. Hän pelästyi ja lähti erämaahan ja kulki sitten jalkaisin pitkän matkan Horebin vuorelle asti, eli sinne Jumalan vuorelle asti. Ja siinä matkan aikana sitten niin hän meni välillä levolle, nukkui. Ja sitten joku koputti häntä olkapäähän ja sanoi, että nouse ja syö. Ja se oli enkeli. Ja Elia nousi ja huomasi, että aha, siinä on kivellä semmoinen paistettu leipä ja sitten vettä. Hän söi ja meni taas nukkumaan. Vähän ajan päästä enkeli koputti uudestaan ja sanoi, että nouse ja syö. Että muuten tämä matka käy sulle liian pitkäksi. Ja sitten Elia söi ja lähdettiin sitten liikkeelle. Mentiin pitkä matka 40 vuorokautta ja tultiin sinne Horebille Jumalan vuorelle. Ja siellä sitten Elia asettu luolaan. Aika usein väsynyt ja stressaantunut ihminen haluaa semmoista yksinäisyyttä ja Elia meni sinne luolaan ja kun se oli siellä sitten ollut vähän aikaa, niin hän kuulee sitten semmoisen Jumalan äänen, että Elia, että mitä sä teet täällä luolassa? Ja sitten Elia rupesi kertomaan, että hän on taistellut näitä Baalin profeettoja vastaan ja hän on jäänyt ihan yksin ja niin edelleen. Mutta sitten häntä kehotettiin menemään luolan suulle. Ja hän meni ja sen jälkeen tuli semmoinen suuri myrsky. Mutta Jumala ei ollut siinä myrskyssä. Sitten tuli maanjäristys, eikä Jumala ollut siinäkään. Ja sitten tulee tulta taivaasta, eikä Jumala ollut siinäkään. Ja sitten kävi niin, että tulee sellainen hiljainen äänettömyyden ääni, sounds of silence, hiljainen tuulen hyminä. Ja silloin Elia peitti kasvonsa ja tajusi, että tässä on Jumala. Olisi luullut, että Jumala olisi kohdannut hänet semmoisella luonteenomaisella tavalla, kun hän oli hyvin tulinen profeetta, niin olisi luullut, että sieltä tulee tulta ja tulikiveä taivaasta, mutta Elia saikin kokea ihan toisenlaisen Jumalan. Semmoisen, joka oli äärettömän suuri rauha. Ja sitten Jumala alkoi puhua vasta sen jälkeen, ja tämä on olennaista. Sen jälkeen Jumala alkoi puhua, kun tämä loppuunpalannut Elia oli ensin rauhoitettu. Nimittäin loppuunpalaneella ihmisellä, niin silloin tarve puhua koko ajan. Ei se oikein pysty olemaan puhumatta. Ja lepo tulee sitten siitä, että kun ihminen ensin rauhoitetaan. Ihminen pystyy ottaa vastaan sanan vasta silloin, kun hän on rauhoittunut. Jos olet tällä hetkellä kovastikin stressaantunut, niin Jumala haluaa kohdata sinut rauhalla. Toinen semmoinen vanhan testamentin lepokäsite on sapatti. Ja se tarkoittaa semmoista lepäämistä, että sä irrotat itsesi kaikesta touhusta sillä tavalla, että sä otat itsellesi aikaa. Ja voisi sanoa näin, että sulla pitää ja saa olla aikaa itsellesi. Jos ajattelet Jeesusta, Jeesuksella oli kauhea kiire koko ajan, kun väkijoukko oli ympärillä ja niin edelleen. Hän ei tahtonut saada oikein missään rauhaa, mutta hän otti sitä rauhaa itselleen. Meni jonnekin yksinäisyyteen ja kun tuolla Raamatussa sanotaan, että rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, niin se tarkoittaa sitä, että sulla on lupa rakastaa myöskin itseäsi sillä tavalla, että sä annat itsellesi aikaa. Jumala haluaa, että sä otat aikaa itsellesi. Sä et ole mikään kone, etkä sä jaksa muuten.
Suomessa oli tunnettu esirukoilija, lehtori Ulla-Kristiina Sjöman, joka veti Helsingissä Munkkivuoren kirkossa 40 vuotta semmoisia esirukousiltoja. Ja tunsin Ulla-Kristiinan oikein hyvin ja hän sanoi, että kun ihmisiä tuli niinä tiistai-iltoina aina rukoilemaan, niin kerran tuli yksi semmoinen perheenäiti siihen hänen luokseen ja sanoi, että kun heillä on semmoinen ongelma, että heillä on iso perhe, mutta pieni asunto ja hän kun haluaisi hiljentyä, niin hän ei oikein missään voi. Ja sitten rukoili. Sitten myöhemmin, kun ne tapasivat uudestaan, niin tämä nainen sanoi, että tiedätkö, että siellä meidän kodissa oli kuitenkin sellainen pieni vaatehuone. Hän linnoittautui sinne vaatehuoneeseen, laittoi sinne valot ja otti Raamatun mukaansa ja hiljentyi sinne. Nyt tämä Ulla-Kristiina itse oli semmoinen vahva esirukoilija ja näin hän sanoi, että hän ei koskaan puhunut kenenkään ihmisen kanssa ennen kuin hän oli puhunut Jumalan kanssa. Ja sitten pukenut päälleen myöskin Jumalan sota-asun, Efesolaiskirje 6, pelastuksen kypärä, vanhuskauden haarniska, totuuden vyö, alttiuden kengät, uskon kilpi ja hengen miekka. Ja Jeesushan sanoi, että kun meet rukoilemaan, niin mene sinne huoneeseen ja paina ovi kiinni ja rukoile siellä hiljaa isää. David Wilkerson, joka oli armoitettu herätyssaarnaaja, joka kuoli muutamia vuosia sitten, niin kerrotaan, että kun hän oli rukoilemassa, niin hän sanoi, että vaikka nyt soittaisi Yhdysvaltain presidentti, niin hän ei tule puhelimeen. Että silloin presidentille pitää sanoa, että mä juttelen nyt kuninkaan kanssa, että mulla ei ole nyt tällä hetkellä aikaa. Kolmas semmoinen lepokäsite on lohdutus. Ja se on ihan semmoinen Vanhan testamentin keskeisimpiä lepokäsitteitä. Eli Jumala haluaa lohduttaa sinua niin kuin lasta lohdutetaan. Ja nyt ihmisellä on tarve tulla syliin. Ikävä kyllä on paljon semmoisia ihmisiä, jotka ei koskaan saanut olla sylissä. Mutta meillä on semmoinen tarve tulla syliin, kertoa jollekulle kaikki ne huolet ja ongelmat ja asiat, pelot ja murheet, mitä meillä on. Ja Jumalan syliin saa tulla. Hänen rakkautensa nimittäin kestää kaikki ne ongelmat, mitä sulla on. Kun sä oot siinä sylissä ollut sitten oman aikas, niin huomaat pikkuhiljaa, että sä rauhoitut ja se lohdutus alkaa siitä, kun sä huomaat, että sä et ole yksin, vaan Jumala kestää kaikki ne sun ongelmat. Ja sitten ruvetaan yhdessä katsomaan, että mitä nyt pitäisi tehdä. Ja silloin ihminen pystyy ottaa vastaan erilaisia neuvoja ja ohjeita. Mutta ei silloin, jos on semmoinen mieliala, että käsky käskyn päälle, tee, tee, suorita, suorita, läksy läksyn päälle. Ei ihminen pysty ottamaan vastaan tämmöisiä käskyjä, varsinkaan silloin, kun se on kauhean stressaantunut. Armeijassa voi olla vähän eri asia, siellä on pakko ottaa ne käskyt vastaan. Mulla itselleni on muodostunut käänteen tekeväksi psalmi 62 ja 9. Siellä tuon vuoden 92 käännöksen mukaan sanotaan näin, että luottakaa aina Jumalaan, tuokaa hänen eteensä kaikki, mikä sydäntänne painaa. Jumala on turvamme. Ja mä oon ottanut tämän melkeinpä käskymuotona. Ja mä oon kokenut näin, että Herra itse haluaa sanoa mulle hyvin lempeästi, että Hannu, älä pidä niitä asioita täällä sisälläsi. Sä et kestä, sä et jaksa. Vaan tuonne mulle, sä sairastut muuten. Hyvä isä nimittäin haluaa ottaa ne kuormat sun harteiltas pois ja laskea sun sydämees rauhan. Ja mä tiedän tämän kyllä hyvin, kun mä oon itse käynyt psykoosin läpi ja mennyt aivan pirstaleiksi. Ja se tarkoittaa sitä, että sä saat tulla semmoiselle purkupaikalle, purkaa kaiken asiat semmoisena kuin on. Mitään ei tarvi peittää. Ja monesti juuri miehillä on paljonkin semmoisia asioita tuolla sielun syvällä jossakin, jotka hän haluaisi tuoda esille, mutta ei oikein tiedä kelle tois. Siitähän on semmoinen vanha
iskelmäkin kuin Salattu suru, jossa sanotaan, että voiko mies kestää tätä taakkaa surun. Ei, jos hän jää yksin. Sydän vaikeroi, mutta hän vaientaa sen äänen. Näin ei tarvitse tehdä, näitä taakkoja ei tarvitse kantaa yksin, vaan ne saa jättää hyvän isän käsiin, koska ne syö nämä taakat ihmisten sisältä. Ja se purkautumisen tarve on sen takia suuri, ja Jumala antaa sun purkaa itsesi ihan loppuun asti. Mäkin olen varmaan satoja kertoja mennyt Herran eteen itkien ja sanonut, että Herra, tässä mä taas oon. Mä en jaksa, mutta kiitos, että mä saan tulla. Ja sitten siihen tulee semmoinen lohduttava Pyhän Hengen tuntu. Tietysti tämä koskee myöskin naisia. Naisilla on ihan yhtä lailla taakkoja, mutta Pyhä Henki on semmoinen sielun hyvä vieras, että kun hän tulee, niin hän hellästi hoitaa ja nostaa tuolta jostakin syvältä, missä meillä on näitä kireyksiä ja muita, sieltä piilotajunnasta, minne kukaan muu ei pääse kuin Pyhä Henki. Semmoiset asiat esille, jotka meitä painaa, ja sitten kun ne tulee tietoisuuteen, sitten me voidaan tehdä niille jotakin. Hän on sielun hyvä parantaja. Voisi sanoa, että nyt keskeistä tässä lohdutuksessa on evankeliumi. Se, että sä saat kuulla, että sä et ole yksin, että Jeesus on kolkata ristille kantanut kaikki sun syntis, kaikki sun kuormat ja sovittanut kaikki sinun syntis. Tämä on äärimmäisen tärkeä asia. Sä saat tulla armon valtaistuimen eteen. Hebrealaiskirja 4.16 puhuu siitä, että saat tulla rohkeasti. Ja se tarkoittaa sitä, että sua odotetaan. Sun asiassa on tärkeä, on se sitten kuinka suuri tai pieni tahansa. Niin ne on Jumalalle myöskin tärkeitä, ei vaan sulle itsellesi. Sä saat luovuttaa ne kaikki taakat ja luopua sitten niiden kantamisesta itse. Mä oon usein puhunut nyrkkeilyn pronssimitalimies Pertti Purtsi-Purhosesta, toki jossa se nyrkkeili pronssimitalin ja sitten tuli kriisipalvelun toiminnanjohtaja myöhemmin. Ja Purtsilta kun kysyttiin, että kuule, mistä sä oikein joudut luopumaan, kun sä tulit uskoon, niin Purtsi sanoi, että joudun luopumaan kaikesta. Joudun luopumaan koko kurjuudestani. No sitten Uuden testamentin lepokäsitteet. Semmoinen käsite kuin rakentaa uudelleen. Eli Jumala haluaa rakentaa sut uudelleen semmoisen läsnäolon ja lohdutuksen kautta. Sä saat kertoa kaiken sen, mitä sun sydämessäsi on ja pyytää sitä, että Jumala rakentaa sut uudelleen. Tämä Seppo Kangas niin käänsi nämä Jeesuksen sanat, tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Sillä tavalla, että hän katsoi tuota latinankielistä vulgaatta Raamatun käännöstä, jota katolinen kirkko käyttää, niin hän käänsi nämä tämmöiseen muotoon, että tulkaa minun tyköni kaikki rikki revityt ja maahan hajotetut, niin minä rakennan teidät uudelleen. Eli Jumala ottaa vastuun. Ja hän rakentaa. Sun ei itse tarvitse itseäsi rakentaa, etkä sä oikeastaan pystykään siihen. Mutta Jeesus on kulmakivi. Ja se kulmakivi tarkoittaa sitä, että kulmakiven tehtävä on kantaa koko rakennuksen paino. Ja se merkitsee nyt sitä, että jos sun elämässäsi on jotain, mitä olet rakentanut, avioliittoa, ihmissuhteita, elämäntyötä ja tällä tavalla, jos olet jotenkin sitten epäonnistunut niissä ja tuntuu siltä, että kaikki on hajonnut, niin ne sirpaleet tulee sinne kulmakiven päälle. Ja se kulmakivi kestää, koska sen kulmakiven kulmakivi on rakennettu rakkaudella ja Jumalan rakkaus kestää kaiken. Jeesus itse on se kulmakivi. Sä saat laskea koko elämäsi painon Jeesuksen varaan. Niin alhaalla kenkään ei kulje, ettei siellä Jeesus olisi. Ja tällä pelkää, jos sun maailmas menee hajalle. Jeesus on siellä alhaalla ja hän nostaa. Sitten on eheyttää sana.
Mä en nyt lähde puhumaan mistään eheyttämishoidoista, vaan kysymys on siitä, että meidän ihmissuhteet on usein niin vialla, että ne elpyy vasta sitten lohdutuksen kautta. Meidän voi olla aika vaikea kestää välillä toinen toisiamme. Isä meidän rukouksessahan sanotaan, että anna meille anteeksi meidän syntimme niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka on meitä vastaan rikkuneet. Ja voisi sanoa näin, että se toistemme kestäminen lähtee siitä, että me ymmärretään, että se toinen ihminen on ihan yhtä vajavainen kuin mä itsekin olen. Kun itse tajuaa sen, että mä olen loppujen lopuksi aika heikko, niin sit putoaa jotenkin semmoinen tarve ruveta mestaroimaan sitä toista ihmistä. Ja siinä lähdetään silloin sen toisen ihmisen rinnalle. Ja silloin kun tullaan rinnalle ja lähelle, niin silloin voi elpyä jotakin niistäkin suhteista, jotka on mennyt täysin rikki. Tuolla Uuden testamentin puolella on yksi rauhaa tarkoittava kreikankielinen sana, eireene. Ja Seppo Kangas käänsi sen näin. Sitoa rispaantuneet köydenpätkät uudestaan yhteen. Voisi sanoa näin, että jos ihminen on mennyt aivan pirstaleiksi, niin kyllä Jeesus on erikoistunut kaikkien hermosolujenkin eheyttämiseen. Sitten köydestä tulee hyvä. Itse kun olin psykosissa, sain lääkehoidon siihen, mikä oli erittäin tarpeen, mutta se, mikä mut sitten syvästi rakensi, oli evankeliumin sana ja se, että mä sain olla Herran kanssa kahdestaan, joka tunsi mun sieluni syvyyksien myöten. Jeesus on erikoistunut kaikkien sirpaleittenkin eheyttämiseen. Hänessä on rauha ja hän rakentaa sua rauhan kautta. Hän ei ahdista ihmistä, joka on hajalla. Ja sitten tulee hebrealaiskirjan sana sapatin lepo. Ja se tarkoittaa sitä, että vielä kerran tulee semmoinen täydellinen lepo, missä ei ole minkäänlaista painetta ja minkäänlaista stressiä. Ja se tarkoittaa sitä, että kun ihminen kohtaa Kristuksen, hän saa iankaikkisen elämän ja hänelle luvataan, että hän pääsee perille. Ja tämä lupaus voi olla sellainen asia, kun ihminen tarttuu siihen, niin hän kestää melkein mitä vaan. Monet, kun oli keskitysleirissä, heillä oli taju siitä, että Jumala on luvannut antaa iankaikkisen elämän. Ja tämä kesti, usko siihen, ja he sieltä saattoi selvyyteen. Pääsivät selvyyteen sitten ja pois sieltä. Kukaan ei voi ottaa pois sulta tätä. No sitten jos ajatellaan sitä rauhan perustusta, että mihin se nyt oikein sitten perustuu. Kyllä tässä nyt on tullut rivien välistä ilmi, mutta roomalaiskirja 5.1 vastaa. Ja siellä sanotaan, että koska me siis olemme uskosta vanhurskaiksi, eli siis taivaskelpoiseksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Eli kysymys on uskon vanhurskaudesta. Sinut julistetaan taivaskelpoiseksi yksin armosta, yksin uskosta, yksin Kristuksen tähden. Mä itse etsin ennen uskoon tuloani elämäni tarkoitusta ja mä halusin olla vapaa ja kuvittelin itsestäni hirveän paljon. Mä perehdyin moneen erilaiseen asiaan ja kuvittelin olevani vahva. Ja mielestäni olin löytänyt elämässäni oman tien, mitä sitten kulkee. Todellisuudessa mä olin hyvin epävarma, yksinäinen, itseriittoinen ja heikko. Mä en tuntenut Jumalaa. Mutta sitten psyykkinen sairaus mursi minut ja mä hajosin ihan kappaleeksi. Mä en löytänytkään, kun jossain iskelmässä sanottiin, että sisältäni portin löysin. En mä löytänyt sieltä mitään muuta kuin syntiä. Mä en tajunnut sitä, että mä olin synnin orja. Mutta silloin tietämättäni, niin mä olin särkynyt suuriin ja turvallisiin käsiin.
Mä olin niin kuin murtunut Jumalan käsiin. Jumala piti musta huolta silloinkin, kun mä olin heikko. Ja tätähän kuvaa hyvin toi Saima Harmajan runo, jonka Tapani Suonto on säveltänyt. Siinä on hieno säveltää. Oi Jumala, siipeni murtuneet, ota käsisi ihmeellisiin. Olen lentänyt liian kauas, olen lentänyt eksyksiin. Eli Jumalan sylissä on rauha. Ja nyt se syliin pääsemiseen tarkoittaa sitä, että Jumala tekee meistä meidän omissa silmissämme heikkoja, häntä tarvitsevia ihmisiä. Ja jos joku ei semmoinen ole, niin Jumalalla on kyllä keinonsa tehdä ihmisestä sellainen. Jos sun elämässä on erilaisia kriisejä, ongelmia tai mitä ne nyt sattuu olemaankin, niin voi olla, että olet juuri Jumalan työpöydän alla ja käsissä, ja Jumala on lähestymässä sinua, koska hän tähtää tällaiseen. Jesaja 62:2. Minä katson sen puoleen, joka on nöyrä, jolla on särjetty henki ja arka tunto minun sanani edessä. Ja psalmi 34:19. Lähellä on Herra niitä, joilla on särjetty sydän, ja hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Kun Jumala kohtasi Paavalin, ja Paavali itki sitä pistintä, mikä hänellä on, niin Jumala sanoi, että minun armossani on sinulle kyllin, sillä minun voimani tulee täyteen heikkoudessa. Ja sitten Paavali jatkoi, että sen tähden mä mieluummin kerskaan siitä heikkoudesta, että Kristuksen voima tulisi minuun asumaan. Silloin kun olen heikko, silloin olen väkevä. Sun ei tarvi yrittää tehdä itsestäsi jotain vahvaa. Moni tässä elämässä on sairastunut vahvuuteen. Ja se on aikamoinen harha ihmisessä, koska ihmisen ei tarvi olla sellainen. Hän saa tyytyä siihen, mihin Jumala on hänet luonut ja tarkoittanut. Ja se on paljon parempaa kuin mitä ihminen itse yrittää. Armo on nimittäin sitä, että Jumala tekee silloin, kun sä itse et voi mitään tehdä. Ja siinä on lepo ja siinä on rauha. On sellainen suunnattoman paljon suurempi voima kuin Jumalan rakkaus. Ja se rakkaus on uudesti luovaa rakkautta. Hän tekee uutta semmoisestakin, joka ei mitään ole. Ja rakkaus on sellainen, että se ei tee koskaan lähimmäiselle mitään pahaa. Kun olet Jumalan kädessä, niin sulle ei tapahdu mitään pahaa. Jumala tähtää hyvään. Hän itse on rakkaus. Ja sen takia vapaa ja turvassa voi olla vain semmoinen ihminen, joka on saanut syntinsä anteeksi ja saanut kohdata Jumalan rakkauden Kristuksessa. Eli saanut tulla Jumalan lapseksi. Ja säkin saat tulla. Saat tulla heikkona, tyhjänä, syntisenä vapahtajan luokse, koska hän on sunkin syntis sovittanut. Lapsen ei tarvi pelätä, vaan hän saa levätä siinä Jumalan käsissä. Ja tästä seuraa sitten mielenrauha. Mä kerran juttelin tuolla Töölön torilla yhden psykologin kanssa rauhasta, ja mä siterasin hänelle sananlaskuun 14.30, jossa sanotaan, että mielenrauha on terveyden perusta. Ja se oli hänestä mielenkiintoinen asia, ja mä kysyin häneltä, että tiedätkö, että mihin se perustuu. Ja hän ei osannut sitä sanoa, niin mä sanoin, että se perustuu siihen, että ihminen saa syntinsä anteeksi, on saanut syntinsä anteeksi. Ja hän sanoi, että olipa hyvä näkökohta. Tänään mä lisäisin, että tämä rauhan perustus on vielä enemmänkin kuin vaan syntien anteeksiantamus. Ja se tulee tuosta roomalaiskirja 5.1, että koska me siis olemme uskosta vanhurskaiksi taivaskelpoisiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Eli sinut julistetaan syyttömäksi kaikkiin niihin tekoihin ja Kristuksen tähden, kun sä tunnustat syntisi. Kaikkiin niihin tekoihin, ikään kuin niitä tekoja ei olisi koskaan tehtykään. Nyt jos olet oikeudessa ja sua syytetään jostain ja tuomari sanoo, että syytön nurin,
niin se tarkoittaa sitä, että sä et ole tehnyt mitään syntiä. Sä et ole tehnyt mitään väärää, et ole tehnyt mitään pahaa. Nyt kun tulet Jeesuksen luokse, niin, ja Jeesus antaa sulle synnit anteeksi, ja kun hän sut otetaan Jumalan lapseksi, niin Jumala näkee sut Kristuksessa täysin syyttömänä. Anteeksianto on sitten taas sitä, että sä olet tehnyt jotakin, mutta sä saat ne synnit anteeksi. Näitä kumpaakin tarvitaan ihan jatkuvasti. Oman olemuksesi puolesta sinä ja minä ei kuitenkaan vielä olla tässä elämässä niin kuin itsessämme puhtaita, vaan me ollaan vielä 100-prosenttisesti syntisiä ja 100-prosenttisesti armahdettuja, jos me ollaan Kristuksessa. Mutta kun Jumala katsoo meitä Kristuksen kautta, niin hän näkee meidät syyttömänä. Ja ajattelee, se on suuri asia. Me siirrytään kuolemasta elämään lapsen asemaan ja saa rauhoittua. Synnin, kuoleman ja saatanan orja päästetään siitä orjuudesta. Oletko sä kokenut semmoista? Mä vähän vielä jatkan tässä. Nimittäin se rauhan perusta, se on Jumalan sydämessä. Se ei ole sun sydämessä. Sen takia kukaan ei voi löytää rauhaa itsensä kanssa ennen kuin on löytänyt rauhan Jumalan kanssa. Maailmassa me kohditaan hirveän paljon vaan vaatimuksia, suorita, tee, enemmän, nopeammin. Ja kuormia vaikka kuinka paljon. Jumala ei vaadi, vaan hän haluaa antaa sulle rauhan. Jumalalla on nimittäin kolminkertainen rauhan suunnitelma. Ensinnäkin rauha Jumalan kanssa, sitten rauha ihmisen sisimmässä. Ja sitten rauha ihmisten kesken. Mä olin kerran tuolla Espan puistossa ja kohtaamassa ihmisiä ja yksi kaveri tuli pyörällä mun luokseni ja kysyi, että tiedätkö sä, mitä sä voisit tehdä eurolla? Ja mä jäin sitä miettimään, en oikein osannut sanoa. Ja tämä kaveri sanoi, että sillä voisit tehdä paljon hyvää tuolla Afrikassa. Hän keräsi rahaa tämmöiseen hyväntekeväisyyteen ja no mä sitten kysyin häneltä vuorosta, että kuule, että jos sä nyt saisit kysyä jotakin tai toivoa jotakin, niin mitä sä toivoisit? Hän sanoi rauhaa. No sitten kysyin, että ootko sä koskaan kuullut, että Jumalalla on tämmöinen kolminkertainen rauhan suunnitelma? Hän sanoi, että ei ole. Ja mä kerroin sen hänelle ja sitten mä kysyin, että miltä se kuulostaa, että kun se perustuu Kristukseen, niin haluaisiko hän ottaa Kristuksen vastaan? Ja hän sanoi, että joo. Hän oli tajunnut sen, että rauha löytyy jostakin muualta kuin meidän omista tekemisistä. Kirkkoisä Augustinus sanoi näin, että sydämemme on levoton, kunnes se löytää levon sinussa Jumala. Nyt vaan Jumala voi rauhoittaa meidän sydämemme. Kun mä olin nuori ja asuin tuolla Turussa, niin kerrostalossa, niin mä kohtasin semmoisen ikäiseni kaverin Juhan. Ja aina kun me kohdattiin, me ruvettiin tappelemaan. Ja monta kertaa oli tämmöistä ja huutosakki oli ympärillä. Ja no sitten tappelun äänet kantautui viidenteen kerrokseen, missä sattui olemaan meidän asunto ja ikkuna auki ja isä kuuli sen ja se sanoi, että Hannu tänne nyt ja sitten se antoi mulle selkää ja olen mä sen sille anteeksi antanut. Mutta meistä oli se Juhan kanssa sitten loppujen lopuksi hyvät ystävät, parhaat kaverit, koska me tehtiin sovinto. Ja nyt tämä Jumalan rauha, niin se perustuu sovintoon ihmisten kanssa. Jumala teki sen Golgatan ristillä Jeesuksen kautta. Jeesuksen veri vuoti meidän puolesta ja hän oli siellä Golgatalla ikään kuin semmoisena ukkosen johdattimena. Kaikki Jumalan viha syntiä kohtaan kohdistui Jeesukseen. Jeesus otti sen päälle. Ja sitten Jumala erotti meidät synnistä sillä tavalla, että hän siirsi meidän syntimme Jeesuksen päälle ja Jeesus otti ne kaikki päälle.
Tässä on se rauhan perusta ja siitä seuraa sitten kyllä myöskin, kun ihminen pääsee siihen sisään. Uskon kautta sen voi omistaa, niin siitä seuraa myöskin rauha ihmisten kesken. Ja säkin saat ottaa tällä hetkellä vastaan tämän sanoman sovituksesta ja vastaan niin kuin pelastuksen. Löytyy Kristuksessa me hänen tykönsä ja sanoo, että Herra, että mäkin haluaisin tutustua sinuun. Sitten kun mä vartuin, niin mä ostin, ja tultiin tänne Helsinkiin, niin mä ostin osuuden asiana jo toimistosta. Ja mulla oli semmoinen mua puolet vanhempi yhtiökumppani. Ja meillä tuli sitten semmoinen ongelma siinä, että hänellä oli semmoinen hyvin vaikea henkilökohtainen ongelma ja riita itse asiassa. Hän taisteli oikeudessa eräässä henkilökohtaisessa asiassaan monta vuotta. Ja kävi sitten sillä lailla, että kun mä olin semmoinen ihan nuori vielä näissä hommissa, niin mua rupesi vähän pelottamaan, että selvitäänkö me nyt, kun hänellä oli paljon juttuja ja mulla ei paljon vielä ollut. Ja mä sitten irtisanoin sen meidän yhtiösopimuksen, 6 kuukautta oli aikaa irtisanomisaikaa ja vähän huonolla omalla tunnolla. Ja mä muistan, kun mä olin kovin ahdistunut, niin mä olin siellä meidän toimistossa yhtenä iltana, oli valokopiokone ääressä ottamassa valokopioita ja sitten meidän siivoja, jota mä en ollenkaan tuntenut, enkä ollut koskaan puhunut hänen kanssaan mitään, tulee mun luokseni ja pistää käden tuohon ja sanoo, että ootteko te ahdistunut? Että hän on rukoillut mun puolestani. Ja mä ihmettelin, että miten tämä ihminen voi näin tulla. Mut tuli kyyneleet silmiin. Myöhemmin niin mä oon kohdannut tämän ystävän ja hän sanoi, että hän ei millään meinannut uskaltaa tulla, mutta hän koki Jumalan kehotuksen, että tule. Ja tiedätkö, mä muistan tämän. Ja se oli semmoinen, että Herra kohtasi ahdistuneen ihmisen toisen ihmisen kautta. Ja sinäkin voit olla hyvin avainasemassa jonkun ihmisen kohdalla. Ja silloin kun Herra kehottaa, niin tee se. Siitä voi olla suuret voitot. No, mun välit sen yhtiökumppanin kanssa meni sitten niin rikki, että kun me tultiin toisemmin vastaan tuolla kaupungilla, niin mentiin toiselle puolelle katua. Ja kun mä lähdin sieltä pois sitten sieltä toimistosta, niin mä sain uuden paikan sitten vähän myöhemmin tuolta Yhdyspankista. Mä olin Yhdyspankin lakiasian osastolla. Olin ollut siellä oman aikani. Ja sitten jossakin vaiheessa työpöydän ääressä laskeutui semmoinen tuntuu, että Hannu, me pyytää anteeksi siltä yhtiökumppanilta. Hetken aikaa mä mietin ja mä menin ja soitin hänelle, että saanko tulla. Hän otti vastaan ja sanoi, että hän antaa suuren arvon tälle. Sovittiin kaikki asiat ja meistä tuli ystävät. Ja tämä on sitä, mitä Jumala tekee. Jeesuksen veri on sovintoveri. Meidän elämän suurimmat ongelmat, ne johtuu synnistä, meidän omista ja toisten synneistä. Tuhlaajapoika tunsi syyllisyyttä, kun se oli tärvellyt oman elämänsä ja sitten kun se palaa kotiin. Ei se oikein vielä sitä niin kuin miettinyt, että hän oli loukannut isänsä verisesti. Mutta kun isä juoksee vastaan ja pelastaa sen kyläyhteisön kivitykseltä ja niin kuin alentaa itsensä, ottaa syliin. Niin siinä se poika tajusi, että mitä hän on tehnyt. Siinä rakkauden kosketuksessa tämä poika ymmärsi ja hänen syyllisyytensä päättyi siinä isän sylissä. Hän sai kaiken anteeksi. No sitten toi se vanhempi veli, voit lukea tästä Luukkaan evankeliumissa. Se mökötti sitä, kun isä järjesti tälle nuorelle kaverille juhlat. Se oli kauhean katkera, vaikka se olisi koko ajan saanut kaiken sieltä isän luona, mitä se olisi tarvinnut. Isä tuli sen luokse ja lepytteli sitä. Hän oli täysin kadoksissa isältään ja itseltään, voisi sanoa näin. Ja sitten isä sanoi hänelle näin, että kuule, että kaikki mikä on minun omaani on sinun. Ja kaikki mikä on sinun omaasi on minun. Ja tämä on evankeliumin ydin. Ei sitten Raamattu kerro, että kuin siinä kävi. Mutta voisi sanoa näin, että ihmiset on susia toisilleen sen takia, että me ei olla hoidettuja ihmisiä. Yhdessä semmoisessa vanhassa elokuvassa semmoinen hyvin katkeroitunut mies tulee Kolkatalle ja näkee, kun Jeesus kuolee siellä ristillä. Ja
mitä hän sanoi. Ja hän sanoi, että kun näin hänen kuolevan, putosi miekka kädestäni. Voisi sanoa, että sen rauhan tuo vaan Jeesuksen ristin kuolema ja ylösnousemus. Ristillä synti sovitettiin, Jumala lepytettiin ja ihminen lunastettiin kaikkien tuhovoimien vallasta. Ihminen itse ei siihen pysty, mutta sulla on vapahtaja. Tämä Raamatun puhe nimittäin rauhasta, niin se on semmoinen, että sillä on katetta. Ja kenenkään ei tule eikä tarvitse jäädä ilman sitä. Ei sinunkaan. Sähän tiedät sen tarinan Jaskasta. Kun Jaska oli pieni poika, niin äiti opetti sille iltarukoukseen. Jaska menee iltarukoukseen ja sanoi, että rakas Jeesus, minä olen Jaska. Sitten tuli uni ja ei päässyt pitemmälle. Sitten kun se meni kouluun, niin koulussa oli paljon leikkejä ja muuta. Ja sitten oli väsynyt illalla, mutta iltarukoukseen meni ja rakas Jeesus, minä olen Jaska. Ja taas unta palloon. Ja sitten kun se tuli mieheksi, niin siitä tuli metsuri ja se söi raskasta ruokaa, teki raskasta työtä. Ja illalla taas iltarukouksen. Rakas Jeesus, minä olen Jaska. Ja taas nukku. No sitten kävi niin, että kun se alkoi olla jo vanha mies, niin se mietti, että hyvänen aika, että mahtaako toi riittää. Ja mun täytyy nyt varmaan rukoilla kerran, oikein kunnolla. No sitten kun se pisti kädet ristiin, niin ennen kuin se ehti sanoa mitään, se kuuli äänen. Rakas Jaska, minä olen Jeesus. Jeesus odottaa sitä, että sä avaat hänelle sydämessä kokonaan, niin että hän voi tulla sisälle. Hän voi tulla sisään vaan siitä portista, joka sinussa on heikkoa. Sen takia meillä puhutaan parannuksen tekemisestä ja oman kurjuutemme tuomisesta Jeesukselle. Kun me avataan hänelle sydämemme, niin täällä Jeesus sanoo, että katso, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn hänen tykönsä sisälle ja aterioitse hänen kanssaan ja hän minun kanssani. Se tarkoittaa semmoista kaikkein läheisintä suhdetta. Semmoisen sä voit saada Jumalan kanssa, Kristuksessa. Mutta älä kuitenkaan jätä näitä ratkaisujen tekoja nyt sitten viime tippaan, koska ei kukaan meistä tiedä, että koska me täältä lähdetään itse kukin. Ja sen takia Raamattu sanoo, että katso, nyt on otollinen aika, nyt on pelastuksen aika. Ota Jumalan armo vastaan, ettei se jää turhaksi. Koska sun sielus on niin kallis, että jos sä sen menetät, niin sä et voi menettää enää mitään muuta. Mutta Jumala ei sitä tahdo, ei hän sua helvettiin tahdo. Hän on sunkin synti sovittanut. Sen takia Jeesus sanoi, että taivasten valtakunta on tullut lähelle, kääntykää ja uskokaa hyvää sanoma. Eli jos et tunne Jeesusta, niin käänny pois siltä vanhalta tieltä 180 astetta Jeesuksella. Ota se syntireppus mukaan. Ja sanoi Jeesukselle, että kuule, mä toin sulle nämä. Ja Jeesus sanoi, että kiitos, että tota mä oon odottanutkin. Ja sitten hän sanoi sulle, että kaikille, jotka ottaa hänet vastaan, hän antaa oikeuden tai voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskoo hänen nimensä. Sä saat kaikki syntis anteeksi. Mutta tiedätkö, se merkitsee kyllä sitä, että samalla sä joudut kohtaamaan elämässä nollapisteen. Voisi sanoa näin, että teet konkurssin itses kanssa. Kun olin siellä Yhdyspankissa ollut töissä 40 vuotta sitten, ja mä olin kirjoitellut psykoosissa, tai vähän ennen psykoosia, kaikenlaisia kirjoituksia ja muita, ja luulin kovasti olevani fiksu ja filmaattinen. Muutama viikko sitten mä kävin tuolla sisartani katsomassa ja mun isäni oli löytänyt mun kirjoitukset silloin psykoosin aikaan, kerännyt ne johonkin laatikkoon ja kun mä rupesin niitä katsomaan, niin mä kauhistuin, että hyvänen aika, niin itseriittonen, itsekeskeinen, omahyväinen, besserwisser ja siis ihan hirveä tyyppi. Mä ajattelin, että mä oon itse nää kirjoittanut. Mä kauhistuin sitä. Silloin mä menin konkurssiin itseni kanssa. Ja
kun mä tajusin sen, että hyvänä aikaa, että mä olen edelleen ihan samanlainen. Mutta tänään on se ero, että mä tiedostan sen. Ja tänään mä vien tämän oma hyväisyyteni, itsekeskeisyyteni, kaikki syntini ja tämän itseni ne Herralle. Koska hän paljastaa meidän sydämet, hän laittaa miekan meidän sydämeen, näyttää meille sen meidän pahuutemme. Voidakseen armahtaa meitä. Ja nytpä lopetan. Vanha Simeon nimittäin odotti Israelin lohdutusta, kun Jeesuksen vanhemmat toi Jeesuksen ympäri leikattavaksi Jerusalemin temppeliin. Ja Pyhä Henki oli hänelle ilmoittanut, että hän ei näe kuolemaa ennen kuin hän on nähnyt Herran voidelun. Ja se Simeon sai ottaa Jeesus lapsen syliinsä. Ja hän sanoi, että Herra, nyt sinä lasket palvelijasi rauhaan menemään sanasi mukaan, sillä minun silmäni ovat nähneet sinun autuutesi. Eli hänen elämänsä työnsä oli tehty ja hän sai siirtyä kotiin Herran luo. Olispa sulla ja mullakin yhtä autuas loppu. Jeesus sanoi, että tämän minä olen teille puhunut, että teillä olisi minussa rauha. Maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa turvallisella mielellä. Minä olen voittanut maailman. Aamen. Ole siunattu.